Hyvää huomenta. Tänään jutellaan taas jotakin lampaista. Raamatussa puhutaan paljon paimentamisesta. Moni raamatun henkilö on toiminut paimenena ja siinä työssä Jumala on heitä paljon opettanut ja kouluttanut. Mooses paimensi appensa lampaita erämaassa, kuten Jaakobkin. David paimensi isänsä lampaita ja oppi taistelemaan karhuja ja leijonia vastaan. Profeetta Aamos oli lampaan kasvattaja ja niin edelleen. Enkelit ilmestyivät paimenille kertomaan vapahtajan syntymästä. Lampaat ja niiden paimentaminen on jatkuvasti ollut osa Israelin kansan elämää. Tänään mietitään jotakin siitä, millainen paimenen ja lauman suhde voi olla ja millainen on hyvä paimen. Omassa lammastarhassani ei ole päässyt kunnolla käsitykseen lampaiden suhteesta paimeneen. Minun kesälampaani ovat aitauksessa, jossa on vihreää ruohoa ja juomaa aina saatavilla. Karhut ja suudet eivät ainakaan toistaiseksi ole pyrkineet aitaukseen. Israelissa kuiva-aika on pitkä ja sekä ruoka että vesi pitää etsiä kauempaa ja öiksi taas piti mennä aitaukseen suojaan. Voidaan ajatella, että lampaat ovat paimenesta täysin riippuvaisia. Paimenen johdatuksessa löytyy ruoka ja juoma. Paimenen tehtävä on suojata lampaita pedoilta ja etsiä sellaiset reitit, etteivät lampaat putoa jyrkänteiltä. Jos lammas putoaa kuoppaan, paimen nostaa sen ylös ja hoitaa haavoittuneita ja sairaita. Karitsoinin aikaan paimen on varmasti erittäin kiireinen. Kerran käydessäni tutulla lampurilla tuli minua talossa sisällä vastaan pieni karitsa. Lampuri oli ottanut sen sisälle hoitoon, kun oma emä ei ollut sitä pystynyt imettämään. Hyvän paimenen laumassa on turvallisuus ja täyshoito. Huono paimen toimii toisin ja on paimenena vain rahan takia, mutta suden hyökätessä pakenee. Jeesus otti kaikki perkeleen hyökkäykset vastaan ja antoi henkeensä laumansa puolesta. Psalmista 23. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Viherjäisille niityille hän vie minut lepäämään, virvoittavien vetten tykö hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni, hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Vaikka olosuhteet kuinka muuttuisivat ympärillämme, on lohdullista muistaa, että Jeesus on aina sama, se hyvä paimen. Hän osaa paimentaa kaikenlaisissa olosuhteissa, eikä jätä lampaitaan, vaikka olisi kuinka pilvistä ja myrskyisää. Rukoillaan lopuksi. Kiitos Jeesus sinun hyvästä johdatuksestasi ja huolenpidostasi tänäänkin. Auta meitä muistamaan, että kaikki tulee sinun kädestäsi. Auta turvaamaan sinuun myös myrskyjen ja vaikeiden aikojen keskellä. Jeesuksen nimessä, aamen. Siunausta päivääsi.